Minä ajattelin aloittaa tämmöisen uuden sarjan, jossa minä piirrän tuttuja hahmoja ja teidän tehtävä on arvata, mikä hahmo on kyseessä. Tämä ensimmäinen hahmo on tosi helppo ja minä uskon, että kaikki teistä tulee arvaamaan tämän videon aikana, että kukas tämä tyyppi onkaan. Ja koska tämän vaikeustaso on helppo, niin minä voin antaa tässä vaiheessa yhden vihjeen. Eli tämä hahmo on erittäin tunnetusta Disney-animaatiosta. Nippelitietona voisin sanoa, että tämä hahmo oli minun lapsuudessa yksi minun ehdottomia lemppareita ja minä aina leikin tätä hahmoa. Ja tämän elokuvan minä olen nähnyt monta kertaa. Minä muistan tyylin kaikki repliikit ulkoa. Anyway, kerro kommentteihin, arvasitko hahmon oikein?